Me tultiin kattoon tänne pururadalle, että onko täällä sulanut jo lumet vai onko täällä hiihtoladut. Niin ei tänne ainakaan uusittu nyt tai tehty näitä hiihtolatuja uudestaan hetkeen. Niin mä ajattelin, että ehkä me voidaan tätä toista reunaa mennä Roomeonkaan täällä. Sieltä tulee aurinko esiin. Tänään pitäisi iltapäivällä paistaa aurinkoa olla 7 astetta lämmintä. Moikka taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on keskiviikko 27. päivä maaliskuuta. Käytiin just aamulenkillä Roomeon kanssa, tai aamupäivälenkillä oikeastaan. Ja mun pitäisi alkaa nyt tekemään lounasta. Niin mulla oli suunnitelmissa, että mä tekisin semmoista lihamureketta ja sitten tuollaista kaupan valmis jauhoista perunamuusia. Nyt pitäisi lähteä aloittelemaan, niin mä ehdin saada sen valmiiksi ennen kuin Jussi lähtee töihin, että se ehtii syömään ennen töitä. Tervetuloa taas mukaan tähän päivään! Tällainen kilon paketti, niin mä aion tehdä tästä koko määrästä nytten lihamureketta. Katsotaan mitä tulee. Sitten kananmunaa. Toi muusi oli siis tätä Lidlin tämmöstä valmis jauheperunamuusia, niin tästä tulee tosi hyvää kyllä ja tää on helppo ja nopea. Sellainen annos siitä nyt tuli. Näyttää ihan hyvältä. Kello on nyt jo 1. Saatiin syötyä ja Jussi lähti töihin päin. Ja mä ajattelin, että mä katson nyt läpi ton videon vielä, minkä mä eilen sain aika hyvin jo editoitua.
niin saan sen sitten laittaa tallentaa ja lataa huomiselle YouTubeen, mutta mun jäi vähän se sille vaiheeseen, niin mä ajattelin, että mä katson sen nyt vielä läpi, teet, jos on jotakin muokkailtavaa. Tänään olisi myös käsityökerho, ja sitä on mun mielestä 2 kertaa enää jäljellä. Niin sinne olisi tarkoitus mennä, ja sitten täytyisi käydä myöskin vähän ruokakaupassa. Me käydään varmaan sitten viikonloppuna vähän isommat ruokaostokset tekee Jussin kanssa, mutta jotakin juttuja, mitkä alkaa olla vähissä, että pärjätään sinne viikonloppuun asti, niin jotain semmosia täytyisi käydä hakemassa vähän samalla. Mutta nyt, kun mä katson ton videon läpi, niin pääsee eteenpäin sitten taas. Kello on nyt jotakin 3:15. Mä ajattelin, että mä alan kohta valmistautua, niin päästään lähteen sinne keskustaan päin. Se käsityökerho alkaa 6:00, niin mä ajattelin, että jos mä ehtisin käydä taas siellä mun vanhempien tykönä lähteen siitä lenkille Roomion kanssa, niin päästäis vähän eri maisemiin taas. Ja sitten jos ehtis käydä kaupassa myöskin ennen sitä käsityökerhoa, niin olisi hyvä. Mä otan nyt itselleni tätä samaa ruokaa, mitä mä tein, niin evääksi tällaiseen rasiaan, koska mä epäilen, että mun ehtii tulla vielä nälkä ennen sitä, ja päivällisaika olisi myöskin ennen sitä käsityökerhoa, niin mä otan eväät mukaan. Mä syön ehkä vähän nytten jogurttia ja mysliä välipalaksi, ja sit vaihdan vaatteita ja valmistaudun lähtöön ja silleen. Kiva määrä tavaraa mukaan. Mulla on siis tässä kassissa ne käsityökerhojutut, villat ja karstat ja noin valmiiksi tehdyt suikaleet ja muut. Sitten mulla on vaihtokengät, Roomeon valjaat, koska siis mä laitan nyt lenkkivaatteet päälle ja sit otan toiset vaatteet, farkut ja hupparit ja muut eri vaatteet mukaan. Sitten mulla on kylmälaukussa eväät mulle ja Roomeolle. Käsilaukku, sit tuolla on vielä yksi kauppakassi. Ja hirveänä vaan tavaraa, mutta ei se auta, kun ottaa mukaan. Täällä on vähän niin kuin alkanut paistaa aurinko. Ei ihan kirkas taivas, mutta kuitenkin. Nytten Roomeo tulee kyytiin. Niin, päästään kuule eri lenkkireiteille taas välillä. On kiva juttu. Hyppääkö sä kyytiin? Hyppääkö? Hyvä poika. Aamulla vielä. Ei tuntunut missään se eilinen jumppa, mutta nyt alkaa pikkuhiljaa huomaa niin kuin etureisissä ja vatsalihaksissa, että on jotain tullut tehtyä. Mä lähden nyt käymään täältä mun vanhempien tyköön Roomeon kanssa kävelylle, niin päästään taas vähän eri maisemiin. Ei tarvi joka päivä lähteä aina vaan kotoa samoja maisemia. Mutta mä jätin mun aurinkolasit taas sisälle ja häikäisee vähän. Mut kattokaa, tässä näyttää jo aika keväiseltä, kun lumet on sulanut noin hyvin. Nyt tuolta mäestä kanssa. Ihan sulaa jo tuolla. Oh no, tää mäki on vielä niin liukas, että pitää laittaa kyllä kamera pois, että mä pääsen tän alas. Vähän erilaista maisemaa täällä kuin kotona päin. Roomio haluaisi yleensä aina lähteä tonne keskustaan päin kävelemään, mutta mä tykkään lähteä vähän tänne syrjempään, kun ei ole ihan niin paljon autoja ja kaikkea hälinää. Oli kiva kävely ja nyt Roome on tuolla ihan innoissaan lumikasassa vaan. Vai mitä Roomeo? Niin, onko kiva siellä lumessa? Nyt se kuuntelee tuolta ääniä, mutta äsken kaivo tuossa innoissaan. Vois vähän kyllä kieritellä nyt, kun maha on niin kurassa, että jos puhdistuisi. Nyt on vielä reilu tunti ennen kuin alkaa käsityökerho, niin mä lähden nyt käymään äkkiä kaupassa. Ja iskä sanoi, että senkin täytyy käydä kaupassa, niin se lähtee mukaan. Niin ei tarvi sitten sen käsityökerhon jälkeen enää jaksaa mennä kauppaan. Susta selvitty. Nyt mä syön äkkiä mun eväät ja sitten sen jälkeen lähdetään kiirusti käsityökerhoon. Myöhästytään ehkä taas vähän se. Kerta toisensa jälkeen on aina valosampaa joka viikko, kun tänne tulee.
Sitwe-kurssilta tultu ja Romeo on maailman onnellisin. Niin, mä juon vielä kahvit tässä näin ennen kuin mä lähden kotiin päin. Niin, Romeo on niin tyytyväinen kun tulin takaisin. Oliko sä iskänkaan tällaiseen aikaan? Joo. Kello on nyt 9 illalla. Mä lähdin nyt tosta vanhempien tyköä ajeleen kotiin päin. Oli toisiksi viimeinen kerta nyt käsityökerhoa, mutta sain taas yhden kerran tehtyä lankaa ja kyseltiin jo, että jatkanko mä sitten syksyllä taas, kun toi jatkuu toi käsityökerho sitten syksyllä, niin katsotaan nyt sitten, vai kunnostanko sen oman rukin sitten. Mutta nyt mennään kotiin, katsotaan jos mä näyttäisin mitä mä ostin kaupasta ja sellaista. Mulla oli niin paljon tavaraa kyydissä, kun oli kauppaostokset ja noi käsityökerhojutut ja muut vaihtovaatteet, että mä jätin auton tähän siksi aikaa ja roudasin tavarat sisälle. Nyt pitäisi ajaa auto sitten tonne autotallin eteen vielä. Kello on nyt jo 9:30 ja kotiin selvitty ja mä ajattelin, että mä näytän nyt taas ruokaostokset, mitä mä ostin. Eli ensimmäisenä mä ostin taas kilon porkkanoita. Ei ole ollut hetkeen porkkanoita. Sitten oli kahvi, 2,80 jotakin sittaristarjouksella, ostin kaksi pakettia. Sitten saunapalvikinkkua, mä oon ostanut tätä Roomeolle, mutta Jussikin on nyt tykännyt tästä, niin sitä menee aika paljon. Ketsuppia, ketsuppi oli melkein lopussa. Sitten näitä koiranmakkaroita on kaksi. Mä en tiedä se toinen, jos se on tuolla pohjalla. Sitten ruisleipää. Kaksi tätä normimaitoa. Ja sitten kaksi holipompelimaitoa, eli rasvatonta. Sitten Oltermanni-juusto. Mä ostin Roomeolle nyt tämmösiä kanakierreherkkuja. Ja sitten kaksi tällaista koomenu halpaa jauhelihaa taas, mitkä mä paistan Roomeolle. Täällä on se toinen koiranmakkara. Sit otin nyt tällaisen pienen keijun. Ja yksi juustomakkarapaketti. Ja yksi tällainen maitorahka. Mä ajattelin, että jos tekee smoothie, niin voisi laittaa tätä sinne sekaan. Ja sitten on vielä pari purkkia tonnikalaa. Tässä oli mun ostokset. Ja mitähän nää teki? 43,64 €. Mutta varmaan viikonloppuna käydään sitten tekemään semmoset isommat ostokset vielä. Tässä oli nyt vähän tälle, että pärjätään viikonloppuun asti, ainakin. Mutta mä laitan nyt nämä ostokset tästä kylmään, ja aika pian pitäisi lähteä Roomion kanssa käymään iltakävelyllä, koska kello tulee sitten vähän päästä jo 10. No ei ihan vielä, 9:55, niin on tässä nyt vielä kuitenkin aikaa ennen kuin valot sammuu, mutta voisi mennä ihan hyvissä ajoin kuitenkin. Mä ajattelin, että mä haluan nyt näyttää vielä, että mä sain tällaisen kerännyt aikaiseksi. Tarkentaakohan se tähän? Tällaisen. Ja tässä on nämä kaksi edellistä kerää. Mutta kun mun mielestä mä oon tehnyt näitä vaaleita 3 kerää, mutta mä en löydä sitä yhtä nyt mistään. Että onko se sitten niin, että mä oon tehnyt näitä vaan 2 ja sitten tämän yhden tästä tummemmasta? En oo nyt ihan 100 varma. 3 kerää tämmöistä koirankarvalankaa mulla nyt on, mutta nämä on kaikki tuollaista tosi epätasapaksua, eli en sitten tiedä, että mitä siitä voisi niinkö tehdä, voiko siitä kutoa jotakin tai jotain, mutta tänään myöskin mä puhuin siellä, että mua kiinnostaisi lankojen värjääminen, niin mä sain vähän vinkkejä, että kesällä olisi hyvä esim. Itse keräillä jotakin kasveja, niin voisi tehdä semmoista kasvivärjäystä langoille itse. Niin sellaista mä ajattelin, että voitaisiin tehdä kesämällä sitten. Että kerättäisiin itse tuolta luonnosta kasveja ja värjättäisiin niillä sitten lankoja.
Mun täytyy vähän perehtyä siihen aiheeseen enemmän, mutta kuulemma tuolta taitokeskukselta saa hommattua semmosia jotakin kemikaaleja, mitä siihen tarvitaan sitten. Mä oon kyllä niin onnellinen, että mä onnistun edes tän verran tekemään Roomeon karvoista lankaa. Iltalenkillä käyty. Kello on nyt 10:30. Jotenkin tuolla pimeässä kun menee, niin aina miettii, että toivottavasti ei törmää susiin. Vaikka niin kuin mäkin on tässä kylän ytimessä, missä on asutusta ja katuvalot ja kaikkea. Mutta nyt oli esimerkiksi just juttua, että oli Huittisten ABC:llä nähty susi. Ja sitten täällä päin niitä on nähty aina vähän väliä. Ei nyt ihan tässä ytimessä, mutta kuitenkin. Niin en tiedä. Mä en tiedä, miten mä toimisin, jos mä näkisin suden tuolla. Mä pelkään niitä kyllä vähän se. Mutta mun täytyy siivota tiskipöytä nyt, koska kun mä tein aamupäivällä ruokaa, niin mä en ehtinyt siitä ennen kuin mä lähdin tonne, niin siivoon tota tiskipöytää, niin siinä on nyt tommonen kaaus. Eli nämä kaikki tiskit jäi tähän, ja sitten tiskikoneessa on puhtaita, niin mun täytyy tyhjentää se ja sitten laittaa tästä tiskejä pois. Mä alan nyt lopetteleen tätä videoa, koska kello tulee 11 ja mä alan olen aika poikki nytten. Mä vähän lupailin, että mä olisin mennyt huomenna mummulle auttaan, kun mun iskä ja täti on ilmeisesti menossa puuhommiin sinne. Niin sellaista ohjelmaa olisi huomenna mahdollisesti tiedossa. Mut katsotaan, mitä kaikkea muuta keksittäis. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, laita peukkuja ja olisin tosi kiitollinen, jos tilaisit myöskin mun kanavan. Ja me nähdään taas sitten seuraavalla videolla. Se olisi moi moi!